Äidin juhlaasu ei nimenantojuhlissa ole sen vähäpätöisempi asia kuin lapsenkaan, varsinkaan koska äidin asulta vaaditaan kauneuden ohella myös käytännöllisyyttä. Babytaililta myös äiti voi löytää avaimet omaan juhlaeleganssiinsa. Eli äh, mamallisuus on täällä babytailissa edustettuna erittäin hyvin. Ja täällä tarjoaa odotusvaatteita niin odotusaikaan kuin sitten imetysaikaan. Ja meidän tuoteryhmät pitää sisällään kaiken mahdollisen alusvaatteista päällysvaatteisiin. Odottajille on tosi tärkeä farkut, housut, erilaiset alaosat, mitä ilman ei oikeastaan tule toimeen odotusaikana. Ja imetyspuolelta sitten tärkeimpänä on toki yläosat, erilaiset paidat ja mekot. Ja mekoista niin haluaisin näyttää muutamia vaihtoehtoja. Mamalisös käyttää pääosin materiaaleissa viskoosia ja poluesteriä, jotka on helppo huoltaa ja pestä ja tosiaan erittäin mukavia myöskin päällä. Tässä on muutamia todella kauniita malleja, mitä voi sitten yhdistää niin arkeen kuin juhlaan. Ja tärkeinä, tärkeinä Syynä itse asiassa täällä on näytä, miten tämä imetys, täällä on piilolaskoksen alla oikeastaan kaikista näissä malleissa tämä imetysfunktio. Eli se ei näytä imetysvaatteelta päälisin puolin katsottuna, mutta se löytyy, siinä on helppo sitten imettää vauvaa. Sieltä saa stailattuna upeita vyön kanssa esimerkiksi niin ää, ihania settejä harkeen. Ja sitten myöskin juhlaa. Sieltä löytyy printattua graafista printtiä sitten ihan perus mustaa mekkoa tällä hetkellä valikoimessa. Valikoima uusiutuu monta kertaa vuodessa, eli koko aika tulee säännöllisesti uusia malleja. Tässä on nyt tämän hetken malleja, myöskin tämmöinen vaalea kremaväri. Tosi kaunis ja kaikissa tosiaan ihan sama juttu, eli täältä piilolaskoksen alta löytyy imetysfunktio. Ja poikkileikkaus on tehty kaikissa näissä mekoissa heti rintojen alapuolelle, joka on kaikkein suosu, suotuisin ää, naisen vartalolle. Ja myöskin silloin tämä vyötärön seutu, mikä saattaa vielä olla muutama kuukausi odotuksen jälkeen toisilla vähän pyöremässä kunnossa, niin se kivasti saadaan peittoa tällä kyseisellä leikkauksella. Loistavia valintoja erilaisiin juhlatilaisuuksiin, niin ristiäisiin ja häihin ja niin poispäin. Sitten on tämmöinen colorblock-versio, sitten on tulevaa tuotantoa myöskin, eli tässä on tosi kaunis pliseerattu helma ja tämmöinen sifonki, sifonki, mekko. Aivan mielettömän kaunis ristiäismekoksi äidille. Ja hintataso näissä kaikissa mekoissa on 40-60 euroon, eli tosi kivan hintaisia juhlamekkoja. Eli haluaisin esitellä myöskin, tässä on ihania ää, Mamalisuksen imetyspaitoja ja toppeja. Tänä kesänä nähdään tosi paljon erilaisia värejä, eli turkoosin sävyjä, oranssi ja keltainen on muun muassa erittäin trendikkäitä värejä. Ja täältä löytyy imetystoiminto näistä topeista täältä alutopin alta. Ja myöskin tässä on toinen malli, tämä tupla O-aukko, missä sitten imetystoiminto löytyy täältä topin tai O-aukon alta. Sieltä löytyy myös indikon sininen väri tanktopista. Eli näitä perustoppeja Styleilta löytyy tanktopimallisena, t paitaa ja myöskin siis toki pitkähihasta löytyy. Tässä on ihan perusmusta malli, mikä on ympäri vuoden täällä mallistossa. Ja tätä löytyy niin lyhyt- kuin pitkähihasena. Odotukseen mamallisuus tarjoaa aivan upeita alaosia. Värifarkut on tämän kevään trendi. Värifarkut on 3995, joka on aika huikean hyvä hinta. Kaikissa mamallisuksen housuissa ää, meillä on säädettävä vyötärö. Eli nämä ää, farkut ja housut voi hankkia jo raskauden alkuvaiheessa. Siellä on tosiaan säädettävä ää, vyötärö, ää, jolloin asiakas voi itse valita oman tuumakokonsa mukaisesti ja alkuun niitä voi kiristää ja sitten loppuvaiheessa löysentää. Ja kaikissa housuissa löytyy masutuubi, joka on sitten mukava ja tukee myös vähästä sitä vatsaa. Babystyle on ottanut mukaan myöskin ihania erilaisia kardikaneja, eli asiakas löytää täältä koko vaatevalikoiman. Olennaisin osa kastejuhlaa on kastemekko, jota myydään eri, et, eri, materiaaleissa, mutta pääsääntöisesti kastemekon malli on yleensä sama, eli A-linjainen ja väri on vaalea, joko valkoinen tai luonnonvalkoinen. Kastejuhlaa pystyy muuttamaan eri värisillä ruseteilla. Eli sukupuolen mukaan voi käyttää kastemekossa vaaleanpunaista tai vaalean sinistä rusettia tai sitten jos ei halua sukupuolta erikseen korostaa niin myös valkoisilla ruseteilla saa mekosta kauniin. Muita kastetilanteessa käytettäviä tavaroita on esimerkiksi kastetyyny, jota käytetään vauvan päänalta Kastehetkellä ja kasteliina, jota käytetään kastamisen jälkeen. Myös kastetyyniä on eri materiaalissa, pellavaa ja satiinia. Mitä sitten lahjaksi lapselle tämän ensimmäisissä juhlissa? Tänä päivänä paljon ostetaan semmoista käytännöllistä tavaraa, että aika paljon kysytään vanhemmilta, että mitä ne haluaisi ja sitä mukaan lähdetään sitten ostamaan. Et yhdet kivoista jutuista on esimerkiksi näitä leikkimattoja. Näitähän löytyy monennäköistä suorakaiteen muotosta, ympyrän muotosta, on neliö, on ääntä, on lelua. Eli nämä on semmoisia, mitkä ei välttämättä hirveän pitkä aikaa palvele, mutta ne on ihan kivaa lisää, mitä ei välttämättä itse ehkä aina tulisi heti siihen alkuun ostettua. Tämä on tosi tykätty, leik leikkimatot ylipäätään, tosi tykättyjä lahjoja. Sitten jos halutaan jotain kuin koristetaulua, että halutaan muistoa vähän pitemmäksi aikaa, niin kipsitauluja löytyy. Näitä löytyy eri nauhaväreillä, ja tähän tosiaan lapsen käden tai jalankuvan saa sitten painaa. Et siitä jää sitten muisto pidemmäksi aikaa ja tosiaan saa oman nimen tuohon alle. On tytölle ja pojalle sopivaa tai sitten tämmöistä vähän neutraalampia nauhavaihtoehtoja. Sitten löytyy pienempää lelua. Leluja löytyy monen näköistä, mutta esimerkiksi tämmöinen yksi uutuus on tämmöinen sofia Täysin luonnonmukainen lelu, että tämä on ollut aika suosittu tähän tämän vuoden alkupuolelle. Sitten löytyy esimerkiksi mitä ostetaan, niin soittorasioita. Eli ne on semmoisia pitkäaikaisia myös ja siitä jää sitten ihana muisto vaikka isoksi asti kantaa mukana. Syöttötuoleja pyydetään myös. Niitä löytyy monennäköistä. Yksi suosituimmista on ehkä Stokken Triptrappi, mikä on jo nimenmukaisesti aika laadukas ja hyvä tuote. Ja palvelee pitemmän aikaa sitten. Eli kävelytuoleja, näitä kaivataan sitten siihen, kun lapsi rupeaa nousemaan vähän pystyyn, mutta ei osaa vielä kävellä. Niin tämä on ihan hauska lelu sitten siellä kotona, pääsee vähän harjoittelemaan tuota kävelyä, mutta pysyy sitten aisoissa. Että äiti ja iska voi ehkä jotakin tehdä, ei tarvitse koko ajan vahtia, että missä se baby on menossa. Tässä on ääntä ja valo, välkettä, pehmoleluja, mitä saa sitten myös siitä irti, että pystyy leikkimään muutenkin. Niin, terve, isompaa istuinta. Joo, meillä on nyt tuommoinen...